Anni ja mä oon töissä Below Zero Tattoossa lävistäjänä ja teen myös käsityönä koruja. Mä päädyin Rokkia ja Tissejä -projektiin mukaan Titan kautta. Me ollaan työkavereita ja sitä kautta juteltiin aiheesta ja innostuin. Kakkosprojektissa mä olin useammassa kuvassa mukana ja sain tosi mielenkiintoisen pahisroolin ja olin tosi omalla alueellani siinä. Mallina olemisessa oli ehkä vaikeinta tietynlaiset asennon pitämiset ja niin kuin ilmeet ja näin, mutta Katri oli tosi hyvänä apuna siinä, että sain tosi paljon jeesiä. Rokkia ja Tissejä on mulle mun mielestä ensinnäkin asennetta ja semmoista, miten mä sanoisin, ihanaa erilaisia ihmisiä ja erilaista kauneutta tuodaan esille. Kaikki saa olla omia itseään. Tosiaan mä teen käsityönä koruja ja sitten juteltiin tuossa ja sain omat korut mukaan tähän Rokkia ja Tissejä -projektiin. Ja kaikki muotoilen käsin massasta ja nyt olisi tulossa Rokkia ja Tissejä -koruja, niin sanotusti pieni erä. Ja saadaan jotain ihan uutta ja erilaista rokkia ja isoja koruja, graafisia juttuja. Mä odotan tältä kolmos Rokkia ja Tissejä -projektilta vielä suurempaa ja vielä ehkä semmoisia näyttävämpiä kuvia ja erilaisia ihmisiä ja tavallaan sitä semmoista oikeeta asennetta.